loppuisi kahvi? Tai millaista erilaista kahvia voi keittää? Mitä kaikkea tämmöiseen keittimeen voi oikeasti tunkea? Meillä on täällä salakavala, salakalakaveri Miska Haakana. Moi! Mitä jos joku tyyppi ei juokaa kahvia, mutta se juo kaakaota? Niin jos me pistettäis tänne suodatinpussiin kahvin sijasta kaakaota, niin miltä se maistuisi? Ei, nyt tippuu, hei, nyt tippuu jotain ruskeata nestettä. Okei. Okay. Tää on vähän liian iso. Miksi on eri kokoisia suodatinpusseja? Mä en kestä. Tehdään, ettei tää mene heti. Oho. Tämä. Hei, tuotko mulle tuolla kaakaota sieltä? Kaakaota? Sitä oh poika nimistä kaakaota. Oh boy! Hei, tuottaja, onko lusikkaa heittää? Upsi. Mulla on vähän huo... Sieltä tulee pölyt sieltä. Mulla on vähän paha fiilis tästä. Ja sitten... Onks se täällä? Hei, tuottaja! Se oli vähän antikliimaksinen, mutta... No niin. Ja nyt. Oh yeah. Haisee vähän kärähtänyt. Mutta katsotaanko sitä, kädet haisee. Oho, mitä? Herra Jumala! Tää ei kyllä nyt taida tota... Tää levi ihan just, tää on niinku Titanic, tää uppoo ihan just. Pysykö meidän jotenkin nyt niinku tehdä semmonen pieni kompromissi tässä? Mitä sä ajattelit? Haetaanko me pillit ja juodaan tosta tuolla kiehuvaa kaakaovettä? Hei, jolo. Oh, oh! Mä tyyppaan. Okei, okay. Se maistuu ihan kaakaolta. No niin, tää tulee lentokone. Vieralle ensin. Nopeeta. Mitä hän tekee? Oho. Pää täyteen. Kiitos. Kirjaimellisesti. Hajutesti. Yläasteen käytävän kahviautomaatin 50 sentin minttukaakao. Ilman minttua. Tästä tulee mieleen vähän semmonen italialainen bolognese pasta. Mä oon pelottaa. Tiedätkö pizzalaatikon? Siitä tulee semmonen tuoksu, semmonen pahvin tuoksu siihen pizzaan. Joo. Ei oo koskaan ollut niinku täydellisempää kuvausta jostain niinku... Mitään sanomaton vetinen jälkimaku, pahvinen ensimaku. No mä sanoisin, että tää on semmoisella sairaala kahviautomaatin kuitenkin tasolla. Mutta vaivaan nähden, ei jatkoon. Ei jatkoon. Tai no, puoliksi. Oh jee, vaataan. Mulla tuli pikkasen nälkä äsken. Ja siis mä haluin semmosen kunnon lihakeiton tähän nyt, niinku just nyt. Mut ei oo olemassa lihakeittoa ilman hyvää lihaliemikuutiota. Eiks niin, tiiätsä? Semmonen tiukka lihaliemikuutio. Täällä taitaa ollakin. Tää on se juttu, mikä tuo siihen lihakeittoon sen lihan maun ja tuo. Tää tuli torakka täältä lihaliemestä. Mitä? Siellä on... Mitä? Tarvitaan uusi liemi. Tää on toffeelta nyt kyllä. Sieltä tulee nyt uutta. Nonni. Jospa tässä ei sit ois tommosia lihasia yllätyksiä, että ois vaan se kuutio. Tää on kasvisliemikuutio. No, eiköhän mä selitä tälläkin. Eiköhän. Tuo on vähän niinku liitua. Oh. Pistä vaan sinne, mä en kestä nähdä tätä enää. Yeah. Miten tää on näin kova? Nyt tulee varmaan taas läikkyy tuo. Upp, nonni. Let's go. Onks se mennyt sieltä läpi? Sulle ja mulle. Tää on just semmonen, tiiäks, yläasteen tämmönen köksän tunti. Chin chin. Aaaa! Makurikasta. Sehän on aika potku kautta kelkka. Mitä me täällä nyt annettais? No siis... Mä antaisin tällä ainakin toisen yrityksen vielä. Tää voisi olla uusi hieno tämmönen terveys... terveysbuumi. No niin, ootko sä valmis kokemaan elämäsi suurimman pettymyksen tai sitten kenties yllätyksen? Ehkä mä oon. Kumman sä? Ootko tommonen tissiposki vai kenties enemmän koko vartalomiehiä? Aika samettinen, mattapintainen maku. Nyt tuli klimppi, okei. Okay. Pylläri, sukeltaja. Mulla tulee vähän semmosia maanläheisiä semmosia viboi tästä. Tää kyllä haisee, tiiäks, just niinku koiran, tiiäks, tää tassu. Okei. Okay. N-Y-T, kivi. Peruna. Kivi. Peruna. Ei, toi kahvi on keitetty koiran kuivamuonasta. Eikä oo. Koiran kuivamuonaa. Kyllä. No mut ei se koira juttu, ei sit oo, ei mennyt koiran liian kauan. Koiran tassu oli kuitenkin lähellä, niin yep. Ja silti mä juon tätä. Onks tää vittu oikeesti? Mä annan tarjan kuivamuonaan, että suorittu pussi näyttää vittu törkeä. Se on vittu. Nyt palaa joku. Toi on niin napalmiin toi energiajuoma, että se on ruu... Mulla tuli mieleen semmonen pärähtävä ajatus siitä, että jos me voitais keittää kahvit
Energiajuomalla. Energiajuomalla. Mut onko se tota, onko se yli 15? Aa. Let's baby go. Got ES. Kyys. Mitä sä veikkaat, että mikä tässä on niinku lopputulos? Tää menee jumiin ja sit toi rupee huutelemaan niinku sopimattomia asioita ja ajamaan mopoa. Toi on ihan... Pakko näyttää rockis täällä. Noni, nääks sä vielä? Tulee niinku sopua. Holy shit, mitä? We get it, you... Hei! Hei! Mikä tuo palaa? Mitä nyt palaa joku, nyt haisee... Noni. Toi on niin napalmia toi energiajuoma, että se on... Se kärähtää. Pitäisikö meidän nyt testata? Mä vähän pelottaa. Tää on erittäin petollista, siis se näyttää kahvilta, mutta sitä se ei oikeesti ole. Vai onko? Tuli päänsärkyä tästä hajusta. Mulle ihan kuin olis sulattanut kirpeitä karkkeja kahvin sekaan. Siis tää on niinku 15-vuotiaiden espresso. Nimenomaan espresso. Espresso. Oh. Mitäs me nyt tälle annettais? Tätä ei kyllä pysty lopettaa. Hei, no joo. Nyt tuli vibat. Kekkonen. Ootko vielä elos? Kato. Se on Kekkonen. Lainaatko sun lasee? Mä oon kiilettää sun päälle. Näistä testeistä tää oli ehkä juotavin, mutta samalla myrkyllisin. Ei ole juotavin, siis juotavin oli se kaakao. Älkää missään nimessä kokeilko näitä kotona. Siis, kuten näitte, äsken rupes kärryämään tuolta levi sitä nestettä ulos. Ja siis muutenkin tää on niinku, tää on psyykkeelle haitallista. Kyllä. Kiitos paljon sulle, Miska, kun lähdit mukaan tähän kahvin keittoon prokkikseen. Ja hyvä, bye. Mä haluan jättää sulle hyvän muiston minusta ja varsinkin minusta itsestäni, joten tässä olisi sulle pieni lahja. Siinä on muki mun kuvalla. Sä voit täyttää mun pään kahvilla ja oh damn, nice. Tai pistä se vaikka sun videon taustalle, niin mäkin pääsen mukaan. Niin. Mä oon nälässä.